Ja nyt tervetuloa kaikille, se on Asriel Remul täällä pelaamassa ystäväiseni kanssa, joka on Sand Skeleton. Joo, terve. Elikkä me pelataan Stone Starve ja meillä yritettiin yhden kerran jo, yritettiin kuvata, mutta siitä tuli vähän pikkusen hammat hyppäs. Asiat vähän kusiin. No joo, jos niin sanois. Me tarvitaan ottaa myös rooha, että me ei ihana tuppisuunnata saada menee sekaisin. Yö tulee ja pimeyden monsterit syövät engiltä. No joo. Pitäisi saada tehtyä soi. Täällä vähän hammattu päässä tätä heinää, niin tuu hakkeen täältä tätä heinää. Jep. Niin ja tottakai minä pelan tällä Xbox 360 controllerilla. Totta kai tätä Don't Starve. Jep. Ja kaveri lähettelee heti viestiä, että minkä rankin olet tuossa Zeekes. En ehtinyt vielä testata. Vielä. Tai on kyllä ehtinyt testata, mutta no, Rainbow Six Siegessä. Jep. Aikana mulla on lakki. Jee, mulla on kukkalakki. Joo, laitin aloituksessa kukkalakki. Siellä ei kun hot dog ja ketsuppi purkki. Täällä noilla. Muuta säänsi. Katsotaan laittaa sitten tuo soihtu valmiiksi. Joo, soihtu on minulla jo valmiin. On sitten mullakin. Ihan varunen vuoksi, koska no, tehdään katsoja tietetään, että jos tuossa arvossa on mä yö. Joo, kiitos, en mene tuonne tuota haitarityyppiä häirittämään jokas. Tai jotakin ihme robottia. Jep. Firepitti. Pitäisi hakata puuta. Niin pitäisikin, mutta millä sä hakkaat sitä? Mitä tehdään hakku? Tässä tulee ihanaa. Eka yö menee tälleen, no, soidun varassa. Tää niinku vähän niinku lainvarissa. No vähän vaikuttaa siltä. Hei, muuten Sänssi, pitäkö sinun veljäsi Pirate kanssa? Ei, tääpä tuon kanssa. Yrittää napata ihmisiä. Tää varmaan, että sinun veljäsi... Jep. Reitun on Pirate vähän suttua niistä sinun vitsestä siinä Androteilissä. Mulla on hyvät vitsit. Joo, se on huomattu. Minä olen saanut kyllä naureskella siitä, kun tuo Pomeranian Pirates vähän peti kunnon rakea tulee Sänssille. Jep. Oh, tää on niin paljon heinä, että voisin tehdä vaikka talon. Jaha, yö loppuikin. No joo. Jaha. Ja se on ihana. Minä erittäin tykkään hyvin tästä minun Asrella eli ääninäyttelijästä. Se on erittäin hyvin otettu ja täällä on joku joka on kuollut. On täällä jäänyt vähän kipu. And didn't know it there in a mart in a refisted. Sään, silläkin on ihan normaali ääni. Naurettava sellainen. Jep. Siellä on poikka noita. Ja nyt alkaa uljas paseittiminen. Sänssin kanssa. Pyydystetään jänis. No, Sänssi haluaa heti lähteä mitinmetäksellä. Minä voisin lähteä hakkeen noita kiviä, jos niitä löytyisi. Tuo ihmeessä minullekin. Joo, totta kai. Tuolla olisi hyvä aluetta. Oh jes, hyvä aluetta. Elikkä crafting. Tuolta toolsit. Ja sitten vähän mainomaan.
mikä on heti eka mukava tuuri, niin se on kulta ja kiveä ja flinttiä. Sitä ei voi koskaan olla liikaa! Siellä on kama. Niin et sinä lähde vielä hakkaa sitä toista kiveä. Nyt voit lähteä. Alkoon nyt vaan tällaista resurssien hakkua. Resurssien etsimistä. No joo. Sitten se vasta se hauskuus alkaa. No joo, hauskuus alkaa. Täti löytää piikiveä, että saisi hakua. Aha, siinähän se onkin flintti. Niin. Aha. Kirves on siinä, mutta viikkaakseja minä en saa työtä tehty. Niin joo, se on tietysti tässä toisessa arvessa tulee myös nyt esineitä. Ihan sattumavaraisesti. Ja sinne meni minun hakku. No, tehdäpä uusi. Tadaa! Siinä on uusi hakku. Meni hakku, mutta sai uuden. Ups, meinasin mennä vahingossa. Lähetäpä toi Sänsin luokse, mitä se koheltaa tuolla jossakin. Hei, sä menit ohi täällä. Mä oon täällä taaempana. Siis mitä? Mä oon täällä taaempana. Taaempana? Ai, siinähän se on. Niin. Mitä se sun pyydyksessä kas? Pupu on loukussa. Hyvä, mä saan pihellä vaan pupu. No tuu sitten sinne pupumetille. Mettästyspaikallas, missä sä metästit sen pupu. Joo. Pisellä sinne se pase. Jep, kerään vähän kiveä. Uljassa kivä pitää kerätä aina. If there one tiny mystery. Mystery. Asrella ei näköjään täällä tunnista näitä, no, näitä, kirjan tai näitä siemeniä. No niin, tulihan se. Tulihan se sieltä. No niin, katsotaan Giantsia. Sä tarvitset sä puuta, eli mulla pitää hakata puuta. Älkää ei kupa puuhakka ole. Siinä meni hakku. Eikö uutta tilalla? Nene. Ai. Täytyy olla pikkasen vähän nälkä, että meillä pitää saada tää nuotio on sytytetty ja vihaisen minä saan vähän keitettyä vähän ryökää. On mulla kyllä näitä rakojakin ruokia, mutta ne ei kovin minun mielestä nostella tätä nälkäpalettia. Jep. Ei. Vois hakata vähän puuta, että saa tehtyä nuotio. Tai sulla on sitä kiveä, niin se tee se kivi ympärretty nuotio. Sitä mä just meinaan tehdä. Minä tein sillä väliin tämän Giant Machine. Noin! Jaa, minä osaisin tehtyä köyttää ja kiviä. Mikä mulla on? Olis varaa. Tuppiin. Minä saan sen lämpömittari. Mutta Hansi, missä sä oot? Ja vähän matkan päässä tulen sinne suuntaan. Ois varas tulla, kohta on keskiyö. Eikö keski-ilta? Sampas sinä olet tuolla nää. Lähden sinne suuntaan. Jaha. Jaha, siellähän sinä oletkin. Kastapa sinua. Oo, no period. Tarvallakin niiden fall down to the grass. Okei. No niin, siinä on nuoti. Niin pääsee vähän keittämään sapuska. Ei, muuten säänsi. Sullakin kattais syödä. Joo, se on varmaan suotavaa, että ei. Kattais myös keittää ehkä sitä ruokaa. Juu. Noina, paistettuja porkkanoita. Täällä on sitten hyvin paljon näitä tavaraa, mitä sä voit
luoda tässä Donsarvessa. Että katsotaan, että kuinka paljon chanssia minä pärjätään täällä. Chanssi, tuo tänne. Joo. Mä otan halkoja. Niin kun sulla on se lapio. Jep. Jaa, sieltä tuli se sitten yö. Että nyt tässä on vähän saikön odottelua. Jaha, sain jonkun lahjan, avataanpas se. Näitä tulee aina satunnaisesti. Paita. Mitä minä tän... Teskirtti. Juus nao. Juus, sille laitetaan paita päälle. Noniin, nyt on T-paita. Että on komea. On erittäin komea. It's a blend. Oh, not very yet. Miksi on niitä puskia? Siirretään nyt... vähän näitä puskia toiseen paikkaan. No voisitko sieltä näitä grässejäkin? Vaikka... Joo. Noin. Tänne äskeisen niin mä oon. Mitä mulla oli tuolla kyltuus? Niin, että minä saisin rakentaa kylti. Mutta se ei oo nyt pääasia. Mulla on pääasia. Kaksi köyttä. Tuo ois kyllä hyödyllinen. Muista varoa sammakoita, ne ovat petollisia. Ne vie suu, ne vie suu. Tottakai chatsi. Kyllä mä muistan silleen, että niitä saa... ...kättiin varoa. Hei chatsi, oisko sulla puuta? Juu on, minäpä nakkaan. Nakkaan puuta. Jaa, sieltä missä paha mainita, niin tuolla on joksetellä tuo yks sammakko. Jep, juuri sitä. Paljonkos herra tarvitsee puuta? Siinä on 6 halkoa tuossa. Joo. Talossa. Minä en oikein tykkäänyt ihan noista sammakoista sen takia, koska ne on tuollaisia pirullisia, että kun ne iskee sinua, niin se hittää sulta jotakin itemetä. Mehtä. Bär! Väline. Alussa nämä välineet on tämmösiä kivestä tehtyjä, eivät kestä juuri mitään, mutta... Sit... Mikä on yks chanssi? Nälkä näyttää olevan. Haluaisi grill spy. Jähä. Katsotaanpa Spooda. Jää, näyttäis olevan kohta alkavassa pilvistä. Jep. Niin, no nyt vai ei oo vähän aikaa nälkä, mutta... No ei vähän aikaa. Tuolla ois kyllä lisää kiviä. Muuten, aloppa pistää ottaa muuten pyydyksiä tolle vähän enemmän. Joo. Että saatais vähän noita pupujusseja lisää. Porkkanoita pitäisi löytää. Löytää, niin saisi noita... Butterfly, flutter! Aha, täällä olikin pari porkkanaa, no. Täällä saakin jo jonkun Jussin pyydykseen. Noin. Jaha, ja sitten porkkanat. It's sleeping! Noin. Niin nyt saavat... Kupu saa tänne... Ai säkin tuli tä... Säätsi! Säkin tuli täkö tänne? Juu, niin tulin. Hetki. Mä
No, syöpä nuo sammakoreidit, niin minä saan vähän marjoja. Jotka minä muutenkin syön. Koska mitä ei ole muuta hyvempää kuin kunnon marjat. Kyllä. Jaa, minä löysin spiderit. Varo, ei ole kivoja. No ei ookaan. Jaha, siellä on pupupyydyksessä. Ja mitäköhän minä löysin? Minä löysin täältä possuystäviä. Vois katsoa, mitä tämä Andriella, Asriella sanoo näistä possumökkeistä. Kos aina jotakin... Come on, I know you are home. Okei. Okei. Tuo oli jo outoa. Come on it out. I know you are there. Jaa, se näyttää sulla vaikka episodi, että sä alkaa kuuntella purkissa. Jep. Niin, ja totta kai, jos sä haluat, että mennään laittaa facecamin päälle tähän Don't Starve Together -peleluun, jossa Chance on mukana. Lähetä tuonne meidän paselle, niin lopetetellaan. Joo, lähe. Joo, mennäänpä sinne. Pimeyden myrryt, kun vie kohta, jos täällä on liikaa on. Annapas. No en mä siihen niitä halunnut laittaa. Eikä mä hullekaan niitä ollut tarkoitettu. Laita sinä tuli, kun ei tästä mitään tultu. No niin, eiköhän sinä totta. Joo, elikkä se oli Asrielsi ja Sansi eka sekkalu täällä Don't Starve Together. Elikkä jos te haluatte, että minä laitan facecamin tähän pelailuihin, niin totta kai laittakaa kommenttia. Kyllä. Että se on Asriel, mitä moi moi. Moi moi.